Tervetuloa kuuntelemaan. Tänään sukelletaan erään keväisen lauantain tapahtumiin. Päivä on 6. toukokuuta, vuosi on 2017. Paikkana on Helsinki, tarkemmin sanottuna rauhallinen ja vehreä Munkkivuori. Osoitteessa Ulvilantie 11b aurinkoinen viikonloppu saa todella synkän käänteen. Kello on 13.40, kun hätäkeskuksen linjoille saapuu puhelu. Langan päässä on nainen. Hänen äänensä on sekava ja hän on vahvassa päihtymystilassa. Taustalta kuuluu outoa, epäselvää ääntä ja kolinaa. Nainen sanoo hätäkeskuspäivystäjälle sanat, jotka käynnistävät yhden tuon kevään vakavimmista rikostutkinnoista Helsingissä. Tossa mun rapussa makaa ihminen ihan elottoman. Katsotaanpa ensin, keitä tämän tragedian päähenkilöt ovat. Tapahtumien keskipisteessä on 28 neliömetrin kokoinen yksiö. Asunnon haltija on vuonna 1981 syntynyt nainen, Elina. Hän elää elämää, jota varjostaa päihteiden käyttö. Asunnossa on viitteitä pitkäaikaisesta alkoholin käytöstä ja lääkkeiden sekakäytöstä. Asunnossa oleskelee tuona aamuna myös Elinan entinen miesystävä. Hän on vuonna 1970 syntynyt Mika Juhani Pulli. Mika ja Elina ovat tunteneet toisensa noin 7 tai 8 vuotta. He ovat seurustelleet 5 vuoden ajan, olleet jopa kihloissa, mutta suhde on päättynyt eroon saman vuoden talvella. Tästä huolimatta he viettävät edelleen paljon aikaa yhdessä. Mika on jopa viettänyt edellisen yön Elinan luona. Kolmas henkilö, joka tulee astumaan tähän tarinaan, on vuonna 1972 syntynyt Sami Niinikallio. Sami, jota ystävät kutsuvat lempinimellä Nippe, on tutustunut Elinaan ja Mikaan päihdehoitoklinikalla vuosia aiemmin. Mika ja Sami ovat tunteneet toisensa arviolta 4 vuoden ajan. Vaikka heillä ei tiettävästi ole ollut suuria riitoja, Mika on luonteeltaan hyvin mustasukkainen. Oikeastaan kenestä tahansa, joka lähestyy Elinaa. Lauantai 6. toukokuuta 2017 valkenee Munkkivuoressa. Kello on noin 6 aamulla, Elina ja Mika heräävät. Yö on ollut raskas ja molemmat heräävät kovaan krapulaan. Päivä alkaa sillä, millä edellinen on päättynyt. Päihteillä. He odottavat, että paikallinen Alko aukeaa. Mika käy ostamassa viinaa ja he alkavat juoda heti aamutuimaan. Mika ottaa lisäksi metadonia ja muita pillereitä. Tunnelma asunnossa on aluksi hyvin rauhallinen. He jopa keskustelevat siitä, palaisivatko he takaisin yhteen, sillä asiat tuntuvat sujuvan hyvin. Mutta alkoholin ja lääkkeiden seos alkaa vaikuttaa, erityisesti Mikaan. Elinan myöhemmän kertomuksen mukaan Mika alkaa olla jo todella sekaisin. Vähän ennen puolta päivää Elinan puhelin soi. Se on hänen ystävänsä Sami Niinikallio. Heillä on yhteinen suunnitelma. Tarkoitus on lähteä Vantaan Koivukylään hakemaan Lyrica-nimisiä lääkkeitä. Sami ja Elina sopivat puhelimessa, että Sami tulisi hakemaan Elinan asunnolta, jotta he voisivat lähteä yhdessä matkaan. Mika, joka itsekin on aikeissa ottaa samoja lääkkeitä, vaikka ei ole lähdössä mukaan, kuulee suunnitelmista, ja silloin jotain rikkoutuu. Mikan päässä naksahtaa. Mustasukkaisuus ottaa vallan. Hän alkaa kaivella vanhoja asioita heidän suhteensa ajoilta ja raivoa yksikseen. Pian sanallinen raivo muuttuu fyysiseksi väkivallaksi. Mika käy Elinaan käsiksi. Hän retuuttaa naista pitkin pientä yksiötä. Elina yrittää paeta kylpyhuoneeseen, mutta Mika seuraa perässä. Siellä ahtaassa tilassa Mika puskee Elinaa otsallaan päähän useita kertoja. Antaa niin sanottuja hedareita ja tönäisee hänet voimalla kylpyammeeseen. Iskun voimasta Elinan takaraivoon nousee kuhmu, mutta väkivalta ei lopu tähän. Elina siirtyy kylpyhuoneesta sängylle istumaan. Mika seuraa perässä ja lyö häntä nyrkillä leukaan. Mikan sormessa on isokokoinen sormus, joka raapaisee Elinan leuan alle vertavuotavan haavan. Elinan veri tahrii myöhemmin kylpyhuoneen pesualtaan, kun hän yrittää huudella kasvojaan. Samaan aikaan Sami on matkalla. Hän ei tarkalleen muista, missä Elina asuu, joten hän soittaa uudestaan kysyäkseen reittiohjeita. Mika kuulee puhelun. Hän ymmärtää, että Nippe on tulossa. Mikan aggressio nousee uusiin mittoihin. Mika marssii keittiöön, hän ottaa sieltä mustakahvaisen, sahalaitaisen hedelmäveitsen. Veitsen terä on 11 senttimetriä pitkä, mutta hän ei ota veistä käteensä. Hän tekee jotain, mikä viittaa selkeään suunnitelmallisuuteen ja harkintaan. Mika ottaa vihreän, muovisen jätepussin ja käärii sen tiukasti veitsen kahvan ympärille. Miksi?
Elina kertoo myöhemmin poliisille syyn, joka on karmivan looginen. Mika tekee sen, jotta hänen sormenjälkensä eivät jäisi aseen kahvaan. Mika heiluu asunnossa veitsen kanssa. Hän on uhkaava, hän on arvaamaton. Elina on peloissaan ja hän ottaa esiin valkoisen Microsoft Lumia-puhelimensa. Kello on 12.17. Hän lähettää Samille tekstiviestin, joka on epätoivoinen varoitus. Kello 12.17. Varo, se aikoo tehdä reijän suhun. 5 minuuttia myöhemmin, kello 12.22, toi yrittää puukottaa mua. Kello 12.37, uusi viesti. Tuu mahdollisimman nopeasti, mutta varaudu, että se on sekaisin ja meinaa tappaa molemmat. Ja vielä kello 12.45, jurrissa ja pillereissä. Tuu nopea, mutta nyt Nippe, oo varovainen. Tuutko ovelle, ei ehkä paras. Kyllä tulee, ala ovelle. Varoituksista huolimatta Sami saapuu talon alaovelle. Hän soittaa Elinalle ja Elina kertoo hänelle alaoven ovikoodin. Elina ei voi uskoa, että Mika oikeasti käyttäisi veistä. Hän luulee, että Mika haluaa vain pelotella Samia. Asunto on 3. kerroksessa. Samin matka ylös portaita kestää vain hetken. Samaan aikaan asunnossa numero 28 odotetaan. Elina istuu sohvalla. Mika on sängyn luona, pidellen muovipussiin käärittyä veistä kädessään. Hän on erittäin aggressiivinen. Mika lähtee ovelle, veitsi yhä kädessään. Hän avaa oven ja astuu ulos porraskäytävään. Elina jää istumaan sohvalle. Mitä sen jälkeen porraskäytävässä tapahtuu? Tiedämme sen naapureiden ja Elinan kuulohavaintojen perusta. 4. kerroksessa asuva Sofia on kotonaan tekemässä veroilmoitusta, kun hän kuulee rappukäytävästä 2 miehen humalaista ja ärtynyttä mölinää. Toisessa asunnossa, samaten 4. kerroksessa, naapuri on kuunnellut jo aiemmin miehen aggressiivista huutoa. Elina kuulee asunnon olohuoneeseen, kuinka Mika ja Sami vaihtavat sanoja. Sanaharkka on lyhyt. Sitten Sofia kuulee portaikosta selkeän ärähdyksen. Ai helvetti! Elina nousee sohvalta ja kävelee kohti eteistä. Ollessaan vielä asunnon puolella, hän kuulee Samin äänen. Sami sanoo lauseen, joka jää kaikumaan tähän tapaukseen lopullisena totuutena. Sä löit mua suoraan sydämeen. Elina ryntää ulos porraskäytävään. Näky on lohduton. Sami makaa portaikon lattialla elottomana. Lyönti on osunut vasemman rinnan yläpuolelle. Sahalaitainen terä on uponnut syvälle ja lävistänyt sydämen molemmat kammiot. Vamma on niin vakava ja massiivinen, ettei Sami ole ottanut iskun jälkeen askeltakaan. Hän on tuupertunut suoraan siihen paikkaan. Elina ryntää Samin luokse. Hän huomaa, ettei tämä reagoi mihinkään. Elina aloittaa elvytyksen, antaa tekohengitystä ja painaa rintaa. Myös Mika, joka hetkeä aiemmin piti veistä kädessään, on yhä paikalla ja osallistuu jossain vaiheessa elvytykseen. Verinen hedelmäveitsi, osittain vihreän pussin sisällä, on nakattu takaisin asunnon eteisen lattialle kenkätelineen viereen. Naapuri kuulee portaikosta naisen äänen. Älkää nyt viittikö, sitten tulee hiljaista. Kello 13.40 Elina soittaa hätäkeskukseen. Hätäpuhelun tallenne, joka myöhemmin litteroidaan poliisin esitutkintaan, on kylmäävää kuunneltavaa. Se paljastaa sekavan ja traagisen tilanteen. Hätäkeskus. Tässä Elina. Hei, tossa mun rapussa makaa ihminen ihan elottomana. Mitä? Kuinka? Mikä kaupunki on kyseessä? Helsinki. Ulvilan katu 11, P-rappu ja P-talo mahdollisimman nopeasti. Puhelu on katkonainen. Elinan on vaikea saada osoitetta kerrottua selkeästi. Hätäkeskuspäivystäjä joutuu toistamaan kysymyksensä useita kertoja. Lopulta päivystäjä saa osoitteen ja käskee Elinaa menemään uhrin luokse. Hengittääkö hän normaalisti? Pystyykö hän hengittää? Ei hengitä. Korisee. Tulee vaahtoa suusta. Päivystäjä kysyy, onko paikalla joku mies ja pyytää antamaan puhelimen tälle. Puhelimeen tarttuu Mika Pulli. Hänen puheensa on erittäin sekaava. Joo, mä tulin tähän rappuun. Toi nainen herätti mut. Sinäkö olit nukkumassa rapussa? Täällä on jotain puukolla jotain toista. Siis sinäkö nukuit sillä rapussa? Niin, joo, on rapussa. En vaan tässä kerroksessa nukkuu ihminen. Niin, ja ihan tuore puukon jälki. Ja tässä on tullut kusetkin alle. Mika yrittää hätäpuhelussa luoda täysin toisenlaista todellisuutta. Hän väittää päivystäjälle käveleensä vain ohi ja kaatuneensa. Hän väittää Samin sanoneen hänelle, että tätä on lyöty puukolla jonkun muun toimesta. Puhelun lopulla Mika kieltäytyy yhteistyöstä hätäkeskuksen kanssa, huutaa ja lopulta ojentaa puhelimen takaisin Elinalle. Poliisi ja pelastuslaitos saavat kiireellisen hälytyksen tehtävällä.
Kun konstaapelit nousevat 3. kerrokseen, he näkevät portaikon tasanteella miehen makaavan elottomana. Mika elvyttää häntä. Elina seisoo vieressä, mutta poliisien saapuessa hän vetäytyy heti takaisin auki olevaan asuntoonsa B28. Toinen konstaapeleista ottaa Mikan kiinni ja toinen jatkaa Samin elvytystä. Samalla toinen poliisi menee Elinan perässä asuntoon ja ottaa tämän kiinni. Asunnossa ei ole muita. Ensihoitolääkäri ja ambulanssi saapuvat portaikkoon. He yrittävät kaikkensa, mutta tilanne on toivoton. Elvytys lopetetaan tuloksettomana. Sami Niinikallio todetaan kuolleeksi rikospaikalla. Tämän jälkeen pihalla poliisi puhuttaa Mikaa. Mika on silmin nähden päihtynyt ja hänen kertomuksensa on yhä vaikeaselkoisempi. Hän sepittää poliisille tarinaa, jonka mukaan ovelle oli ilmestynyt Nippe, joka oli heti hyökännyt hänen kimppuunsa jotain kädessään. Mika väittää perääntyneensä asuntoon ja jättäneensä Elinan ja Samin rappuun. Kun hän oli mennyt katsomaan, Sami oli jo maannut lattialla. Elina puolestaan puhutetaan myös pihalla. Hänen tarinansa on alusta asti johdonmukaisempi ja se pitää sisällään hirvittävän totuuden. Hän kertoo heti mustasukkaisuusriidasta, Mikan raivoamisesta, uhkailusta ja siitä, kuinka Mika tönäisi hänet ammeeseen. Hän paljastaa poliisille, että Mika oli mennyt ovelle, työntänyt Samin rappuun ja että hän löysi Samin makaamasta asunnon oven edestä. Elina kertoo myös tekstiviesteistä, joissa hän oli varoittanut Samia. Kun poliisi kysyy tekovälineestä, Elina sanoo, ettei tiedä missä se on, mutta sen täytyy olla hänen mustakahvainen hedelmäveitsensä, sillä asunnossa ei edes ole muita veitsiä. Mika ja Elina otetaan kiinni rikoksesta epäiltynä tappoon ja kuljetetaan Helsingin poliisivankilaan Pasilaan. Heidän yhteydenpitonsa rajoitetaan. Rikostekninen tutkinta alkaa osoitteessa Ulvilantie 11b. Rappukäytävässä, asunnon ja uhrin välissä on lattialla pieniä pyyhkiytyneitä verijälkiä. Seinässä on veripisaroita ja kaiteen yläpuolella näkyy selkeä verijälki. Itse asunto on sekainen, pienen yksiön kaaosta, johon sekoittuu vahva alkoholin tuoksu. Eteisen matolla, aivan kenkätelineen edessä, lepää tekoväline. Se on Elinan kuvailema mustakahvainen hedelmäveitsi. Perässä on verta ja verensekaista rasvaa. Kahvan ympärillä on yhä tiukasti käärittynä vihreä biojätepussi. Sängyn alta poliisi löytää piilotetut matkapuhelimet. Keskusrikospoliisin rikostekninen laboratorio saa tutkittavakseen veitsen ja asunnosta kerätyt näytteet. Laboratorion tulokset ovat kiistattomat. Kylpyhuoneen lavuaarista löytynyt veri kuuluu Elinalle, vahvistaen hänen kertomuksensa siitä, että häntä oli lyöty ja hän oli käynyt pesemässä kasvojaan. Veitsen kahvasta ja sitä ympäröivästä muovipussista eristetty DNA-kosketusnäytös sisältää sekoituksen 2 ihmisen DNAta. Ne sopivat täydellisesti Elinaan ja Mika pulliin. Veitsen jättämä jälki uhrin kylkirustossa analysoidaan työkalun jälkitutkimuksella ja laboratorio toteaa varmuudella, että juuri tämä kyseinen hedelmäveitsi on aiheuttanut uhrin vamman. Kuulustelussa Pasilan poliisivankilassa alkaa hahmottua 2 hyvin erilaista todellisuutta. Elinan kuulustelukertomukset pysyvät johdonmukaisena alusta loppuun. Hän kertoo avoimesti aamun juomisesta ja lääkkeistä. Hän kuvailee tarkasti Mikan mustasukkaisuuden heräämisen ja väkivallan. Hän on rehellinen omasta pelostaan ja siitä, miksi lähetti nuo varoitusviestit. Elina myöntää katsoneensa vierestä, kun Mika paketoi veitsen kahvaa muovipussiin estääkseen sormenjälkien tarttumisen. Ja hän kertoo järkytyksestään löytäessään ystävänsä portaikosta kuolemaisillaan. Mutta Mika pullin kuulustelut. Ne on täynnä ristiriitoja, muistamattomuutta ja keksittyjä selityksiä. Ensimmäisissä kuulusteluissa Mika yrittää esittää asiat parhain päin. Hän väittää, että aamu oli ollut leppoisa, he olivat vain chillailleet ja puhuneet yhteen palaamisesta. Hän kiistää ehdottomasti koskeneensakaan Elinaan tai pahoinpidelleensä tätä. Mitä tulee Samin kuolemaan? Mikan selitys on vähintäänkin erikoinen. Hän kertoo avanneensa oven Samille. Menin ovelle ja siellä oli Sami. Halattiin siinä ja yhtäkkiä huomasin, kuinka Niinikallio meni ihan veltoksi. Huusin samalla Ellulle, että tää on eloton, soita ambulanssi. Poliisin kysyessä, mistä uhrin vamma on peräisin, Mika esittää tietämätöntä. En tiedä mitä hän oli itselleen tehnyt. En todellakaan ole millään nippeä lyönyt. Kun tutkinta etenee ja poliisi esittää Mikalle todisteita verisen veitsen, naapureiden todistajalausunnon triitelystä ja Elinan kertomuksen, Mikan tarina alkaa elää, vaikka hän yrittää yhä kiemurrella irti vastuusta. Hän alkaa vedota rankkaan päihtymystilaansa. Tiedätkö, kun mä en muista siitä mitään. Mä olin niin päissäni, hän sanoo. Hän kieltää uhanneensa Samia, väittäen, ettei edes tiemään olevan tulossa.
Poliisi puristaa Mikaa yhä enemmän. Kuinka on mahdollista, että uhrissa on syvä puukonisku, jos he vain halasivat? Mika mukauttaa tarinaansa absurdein yksityiskohdin. Me halattiin. Se halaminen meni sellaiseksi karhun painiksi. Ja yhtäkkiä Sami meni elottomaksi. Mika selittää toisessa kuulustelussaan. Poliisi kysyy suoraan, miten on mahdollista, että tekovälineestä löytyy sinun DNAtasi. Mikan vastaus on hätkähdyttävä. Mä en tiedä. Ainut vaihtoehto on se, että kun olimme lyöneet vemmat ja Sami alkoi halata minulla on täytynyt olla kädet rintani etupuolella koukussa ja veitsi on siinä yhteydessä uponnut Samiin. Mitään tahallisuutta siinä ei minun puoleltani ole ollut. Poliisi kysyy, miksi hänellä ylipäätään oli veitsi kädessään ovella. Mikä on uusi selitys? Jos mä olen ollut keittiössä jäätelöä leikkaamassa, niin onhan se voinut olla mahdollista, että tuo veitsi on ollut kädessäni tuolloin. Mika siis väittää leikanneensa jäätelöä sahalaitaisella, muoviin käärityllä hedelmäveitsellä, juuri kun ovikello soi, ja menneensä ovelle veitsi kädessään ja halanneensa ystäväänsä niin kovaa, että jäätelöveitsi upposi vahingossa tämän sydämeen. Tutkinnanjohtaja ja poliisi eivät tietenkään osta tätä tarinaa, eikä osta syyttäjäkään. Poliisin esitutkintapöytäkirja on tyly ja yksiselitteinen. Mika Pullin epäillään surmanneen Sami Niinikallion vakaata harkintaa käyttäen. Teko katsotaan murhaksi. Perusteluina ovat lukuisat tappouhkaukset, Elinan lähettämät epätoivoiset varoitusviestit ja ennen kaikkea se, että Mika oli etsinyt käsiinsä veitsen ja suojannut sen kahvaosan muovipussilla estääkseen sormenjälkien jäämisen. Lisäksi Mikaa syytetään Elinan pahoinpitelystä ja laittomasta uhkauksesta. Elina ilmoittaa kuulusteluissa aluksi, ettei vaadi rangaistusta pahoinpitelystä, mutta myöhemmin hän muuttaa mielensä. Toukokuun 10. päivänä, vain 4 päivää surman jälkeen, Helsingin käräjäoikeus vangitsee Mika Pullin todennäköisin syyn epäiltynä murhasta. Elina on vapautettu jo aiemmin, eikä häntä enää epäillä rikoksesta. Oikeudenkäynti käydään myöhemmin Helsingin käräjäoikeudessa. Saliin astuu mies, jonka rikoshistoria on synkkä ja pitkä. Tuomioistuinten asiakirjojen mukaan hän on saanut tällä vuosituhannella lukuisia tuomioita väkivalta- ja omaisuusrikoksista, muun muassa törkeistä ryöstöistä. Hän on ollut osallisena huumemaailman velkojen perinnässä, heiluttanut kirveitä ja aseita ja jopa lavastanut kuuluisan kelloliikkeen ryöstön omistajan pyynnöstä vakuutuspetosta varten. Hän on ammattirikollinen, jonka elämää ohjaavat huumeet, väkivalta ja impulsiivisuus. Käräjäoikeudessa puolustus pitää kiinni tarinastaan. Puolustus kiistää tahallisen surman ja väittää tekoa kuolemantuottamukseksi. Mikan mukaan kyse oli huolimattomuudesta halauksen yhteydessä. Syyttäjä puolestaan vaatii rangaistusta taposta, ei murhasta. Vaikka poliisi tutki asiaa aluksi murhana muovipussiin käärityn veitsen ja suunnitelmallisuuden vuoksi, käräjäoikeus päätyy tuomiossaan tappoon. Oikeus pitää Mikan selityksiä epäuskottavina ja uskoo Elinan kertomuksen tapahtumien kulusta. Oikeus katsoo, että Mika oli mustasukkainen, odotti ovella aggressiivisena veitsi kädessään ja iski Samin hengiltä. Heinäkuussa 2017 Helsingin käräjäoikeus langettaa tuomionsa. Mika Juhani Pulli tuomitaan taposta, pahoinpitelystä ja laittomasta uhkauksesta. Rangaistus on 9 vuotta ja 3 kuukautta ehdotonta vankeutta. Lisäksi hänet määrätään maksamaan uhrin omaisille merkittäviä kärsimyskorvauksia ja Elinalle korvauksia pahoinpitelystä. Sami Niinikallion elämä päättyi helsinkiläiseen kerrostalon portaikkoon. Hän tuli paikalle auttamaan, hakemaan ystävänsä pois uhkaavasta tilanteesta, vaikka tiesi riskit. Hän luki varoitusviestit, mutta päätti silti tulla ovelle. Yksi isku suoraan sydämeen. Yksi mustasukkaisuuden rumetama hetki, joka tuhosi yhden elämän ja jätti pysyvät arvet moniin muihin. Näin päättyy tarina Ulvilantien P-rapusta. Kiitos, kun kuuntelit.